vielä ymmärtää. Rock'n'roll. Joo, ollaan tullut tänne vähän frisbee-golfia tänne urheiluun. Lopuistuu väylällä. Meillä on täällä kiuspää ja trendi. Ja tällä kertaa on tämmönen erilainen erityylinen video. Meillä on niinku pelko vastaan me 2 herrasmiestä tähän joukkojen vaihtoa, että vähän epätasaisesti toi jaot viimeksi, niin otetaan tälleen vähän. Nuoremmat haastajat, niin lähdetään suoraan asiaan. Helppo voitto. Okei, aloitetaan joukkojen arvonnalla. Kansi vai pohja? Aloitetaan kanssa. Kansi. Ollaan pohja. Aloitetaan. Me aloitetaan. Nyt aloitetaan sitten eka väylä. Tää on helppo, kuinka tykkään 44 metriä, kaari 3. Saat mä avata? Joo. On mitään lämmittelyä. Ei. Liian pitkä. Aika lailla siihen korin alle. Korin alle, sä on varmaan kuttuja. Ihan ok. Seuraavaksi. Heitä sä aika kovaa. Just. Peltola. Tietenkin lähtee putterilla hakemaan. Okei. Ihan hyvin haki. Lähdetään. Otetaan tää vanha kunnon eteenpäin siirtyä. Ai, tuolla. Ei puttipeltoa on. Joo, näin. Ihmeellistä, milloin se kuvaa kyllä? Miten tässä lisää? Paar. Meidän nostoputti. Ei saa häiritä. Ai niin, jos oli vahinko. Ei, mä sanon. Ei mene. Vitun pakkaa suorittamista niinku on. Tää on se syy, minkä takia ei oo kannattanut näitä jakoja vaihtaa. Seuraavana vuonna on juopa. Kuvaatko? Jos niitä ei kuvais niin paljon, niin ne pystyis edes lähettää eteenpäin. Hyvällä putti. Tosta ei muuten saada sisään. Se meni liian pitkälle, se kaarsi liian vähän. Lähdetään porautua kaikkien puitten vasemmalta puolelta koriin. Ei ollut ihan korin alla, mutta lähellä. Korin alla. Karkkisisu. Puttipeltola. Mua on mahut. Karkki. Kummalla on parempi? Karkki kuulella vai? Kyllä tässä jätään. Koska ei muuten saada siitä. Me jatketaan täältä. Mennään huvikselle. Ei oo mitään hätää, me johdetaan. Äijä ei oo herää. Mä katson nyt niin. Kuvat. Otti minuutit. Mä oon tasoissa. Tasoihin meni. Tasoihin meni. Elikkä tämän väylän jälkeen tilanne tasa. Tai sitten me saadaan korin alle, ja ottaa ne pari tyyppiä pois. Yritetään noin. Annu alta pois. Vatsa. Jäi käteen. Se meni tonne eikä tonne! Jäi käteen. Ei vaan. Samanlainen. Samanlainen. Toka po. Meni. Se oli parempi, ei jäänyt käteen se hei. Ei perhana, no se meni päin helvettiä. Passi on. Ei se lyö puttaamaan tosta. No näytti aika vammasta. Ehkä jatketa.
Mä ainakin uskon, että tää heitos joku. No niin, päästään puutille, pitäis saada hankkaan koriin, mutta Iakko saada koko matka hyödynnettyä. Ei, heitä varma korin alla. Ei. Sanoin, että varma. Joo, mutta mä en heittänyt. And his name is John C. Meidän tiimi Siirtyy ihan tyhjän johtoon. Tää on kyllä putteriväylä tää seuraa. Sä nyt kuvaa minua. Tämä jos tänään juitas tuolle uimalähtössä vai mikä toi on? Ui vittu, me käytti olari. Terve, Tomi Niemelä. Aarolle ja Tomi Niemelle terveisiä. Okei. Mä osaan jatkaa. Ja sä teot. Okei. Joo. Aika hyvä itse asiassa, kun se tuli Puu pudotti. Ei. Sisu. Lähtee puttaamaan. Karkkipeltola. Okei, Vai. mä jatkan. Mulla on parempi. Tää heittää yli. Se on ihan hyvä. Melkein holari. Melkein Hollanti. Ei jumalata. Ottakaa Vennin. Vennin on parempi. Paljon parempi. Onneksi on Lui. Luiki Venni on teidän joukkueen kantava voima. Missä mielessä? Mippe, tää on pakkopirma ja meidänkin on aika pakko pirkattaa. Vennin heitolla jatkatte, Vennin heitolla. Eikö huvikseen teillä? Joo. Mene kovempi, kun löysät taas. Korin alla. Eikö kori? Kori. Kato. Ai. Ihan huono laji. Kuvasta. Kahden johto. Minä ja Luikin siirrytään nyt kahden jo. Meillä on 2-0. Paari. Miksi te palkkas- Mä oon heittellyt tohon heinikkoon tuolla oikealla. Miksi te palkkasit työharjoittelijat? Niin on kyllä. Kuka menee uimaan tänne? Pyry. Mulla on edelleen uimusessakin jalassa. Ja se on semmonen murokokki, vihreä murokokki tuolla. Tän on toi uusi design. Sopii, jos on tättää korjaa tuolla alla. Ei te käynyt tuonne puskaan molemmat. Tää on aika suora väylä. Oo, parkettiskaan. 3 kertaa. Sieltä ei mielellään jatketa. Sieltä ei mielellään. Oikein ei tulisi parempi tonne. Meillä on paljon koulun piha. Joo. Samaa se. Onko se Matti liikaa venni? No, ei olekaan. Ei, Se tuli ihan takas. Mulla on pakko varmaan heittää solaria. Ei korella ainakaan, jos tulee holaa. En oo korilla. Ei. En nyt sano, että ei lennä. Kato. Tämmöinen harmillinen tilanne, että tää on viimeinen karvi. Okei. Ottakaa Venni heittaa. Eikö Venni En ole huomioinut parempi? tuulta.
Ei osaa viedä, kun on pystyy. Ei oo vahvuus tämmönen kaukainen pystyy. Kato. Korkki peltolla laittaa. Noniin. No johtaa edelleen yhdellä. Meidän pitäis kirjaa nyt noin tossa väärä sille, että ne heittäis kaikki tuohon ekaitiin puuhun. Ja se on hyvä toive. Edelleen karkkia löytyy taskut täynnä. Kunnes kuuluu täällä tällä hetkellä? Nyt mietitte mikä täällä kuuluu nyt KP:llä. On joku peli täällä. Sen takia ei löytynyt parkkipaikkoja melkein täältä. Ajasin sitten semmoisella skootterilla vuoden vanhalla. Ajan karkkia tuleeko? Ei vittu. Se on korinalla. Vennillä on parempi. Korinalle pitäisi saada tää korjaus kaikista paras tietenkin, mutta... Korinalle. Taas. Kato! Ei! Lähellä. Saattaa mennä yli. Päästäkö ohi? Ei. Päästäkö ohi? Putti pääsee puttaamaan. Kato. Ai miä? Ei ku... Ei olla rauha. Kuinka pitkälle sulla meni? Oliko teillä mitään? Bogi. Ei. Oliko teillä bogi vai baari? Baari. Baari. Eikö tästä saatiin? -1. -1. Joo. Sä yrität. Otetaan kolmalla. Baari! Edes. Voi ei. Tää on Neljä, häviö. Ei tullut. Lähteekö jatkumaan venni? No, niin. Ensimmäisen kerran. Ei tämän pelin historiassa. Tämän lajin historiassa. Ei tekään luona. Menee. Aika hyvä aika. Pukki sieltä ja tuntuu puttaa. Pääsee heti putille. Ai niin terveisiä Aarolle. Luikin siis Lastilassa vai? Joo. Päästään heitolle, pitäis heittää eka jos mun vaan koriin. Kiekon verran. Ootko varma, että me jatketaan siitä eikä tästä? Onks sun parempi? No. No on se nyt vähän parempi. Siirrä se kääntö. Kääntö. Ja yskäsy. Eli putti. Kirkstensei. Joo, siirrymme. Okei, kirkstensei. Kaikki otetaan mitä. Varma korinalle, että Luigi saa yrittää. Se oli tässä taktiikkana. Ei vitsi! Tulla on käytännössä pakko saada sisään. Ei se pialo. Yes! Tänään putit epäonnistuivat. Niin nyt kaikille... Kahden takaa jo asemassa viimeisellä väylällä. No mulla Me löi kahden jo. Kyllä, kahden. Niin vikalle väylälle kahden johdossa lähdetään. Sun kanssa. Ai kiustaa me! Kiustaa perkele!
miettinyt hyvät paikat. Ei. Ai että ei kun nyt mä laittaa cover pois, ei! Anna meidän heittää, meidän heittää. Hyvä. Myrkkynen. Elikkä paikan pisin väylä. Korkealle kannattaa heittää, menee nopeiten alas. Just tomma, että tuuli ottaa sen. Puun oksaan uusi kiekko, en oo koskaan heittänyt, bossi. Joku heittänyt 338 metriä tällä. Minä olin. Eikö viime viikolla heitin? Heitit Benni hyvä. Heitti puuhun. Tuo ei etä puu. Ei auta polari. Ei. Ois saanut pompaa ihan ok ole. Benni, haluatko sanoa luikille, että kannattaa vaihtaa? Kannattaa vai? Siitä Haluatko sanoa luikille, että kannattaa vaihtaa? Mä katon. Vedän nyt huvikseni tästä, tää ei oo siis Ei kun se on kiva suoritus ihan. Sä et sä muuten heittää. Tehdäänkö te siitä teidän tiiminä? Ei jättetä siinä. Se on lähes uusi käyttämätön. Olisin puhannut muovista. No et ois putenut astua tänne varmaan tonne. Se nyt on, se on kaupan päällä. Sinne. Suora linja. Joo, ihan ok. Ei. Jätäs mä mun oman kiekon tonne. Sori. Paljon oli? Putsasitte siitä siis? Joo. Ihmeiden aika ei oo. Nyt paljon kello. Loppuks peli? Loppu, onko se kamera vielä päällä? On. No, peli tässä loppuu tähän. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Tilatkaa kanavaa alhaalta ja käykää katsomassa myös Ton Ilkimyksen kanava YouTubesta jollain Luigi nimellä, en muista. Tekää tän englantilaisesta se ei mitään muuta kuin moro. Monella? Kolmella voitin. Kahdella. Se oli 2 jos tässä molemmat miinus. Sisu, sanoppa sun sponsorit, mitä ne karkkimerkit on, mitkä sua tukee tässä? Lago. Sitten ihan Fatser. Sitten on jotain tämmösiä bonpareja. Sitten Hartwall. Hartwall lonkero. Hartwallin lonkero on hyvä. Seuratkaa Instagramissa The Karelias. Ja Karkkikuningas. Kiustää. Tää ei kannata seurata. Nyt tää saa luvan loppua. Joo. Sinne meni.